No niin, nyt on aamu nyt tehty ja se on kyllä ehdottomasti paras tapa aloittaa aamu teltaslukut on yön jälkeen. Tiedätkö, kun on vähän hiki ja vähän nukkunut silleen mitä sattuu, niin kyllä nyt on virkeä olo. Vai mitä? Kaikki päänsäryt ja uni jäi tonne veteen. Todellakin. Mut joo, nyt lähdetään syömään aamupalaa. Niin kuin Valle ja Rosa tuolla tekee. Niin kuin Valle ja Rosa tuolla jossain tekee jo. Siellä ne on. Sponsorit vai Megaforce? Jep, Megaforce aamupalas, koska vesi on loppu valitettavasti, niin on pelkästään Megaforce. Jep, yes. Mut kiitos Megaforce, kun sponsorit tämän matkan ja ollut kyllä hyvä matka. Katsotaan mitä tästä päivästä vielä tulee. Yes. Niin, meillä oli viimeiset vedet tässä meneillään ja... Jups. Kiitos näillä kun kaadoit mun viimeiset vedet. Pari tippaa oli. Nyt me kuollaan janoa. Kohta pitää varmaan ruveta juomaan järvivettiä. Jep. Pikapäivä Virossa. Vähän nihefiilis, koska tänään tuli ihan huippusää ja olisi kiva olla vaan rantsul. Mutta onneksi me keritään vähän. Kohta lähdetään uimaan ja sukeltelemaan ja katsoa mitä me löydetään tuolta pohjasta. Täällä ollaan taas summussa ja pitää mennä hakemaan meidän köysi takas, mikä eilen viritettiin. Ettei se jää tänne. Ei mitään, lähdetään sendoon. Mikä fiilis viikosta päivästä? Elämä on hienoa, perheasiat on kunnossa ja autokin toimii vielä. Just näin! Jep, hyvin ollaan selvitty. Kyllä! No niin, lähdetään uimaan. Kuusko Flaminga täällä, shout out kuudes kerras. Okei, okay, guys! Let's go! Send it! Come on, it was good, it was good. Yeah. You got it, Austin? Yeah. Shout out! At Kirill Antonov. Yeah, and... Kenneth Kutzer. Yeah. Hello YouTube. Yeah. Mitäs, miten? Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Tuttuja löytyy ja saada jotain suoraan YouTubeen. Mitä äijä, mikä meininki? Ihan hyvä meininki. Mitäs täällä? Mä ollaan mökiin. Mökiin? Täällä on mökki. Chilli. Kyllä. Ei mitään, hei, kiva oli nähdä pistoon. No niin, täällä ollaan Tallinnassa tällä hetkellä etsimässä totta kai Hesburgeria, koska paras ruokapaikka ja tota, oli kyllä sikakiva reissu. Kohta lähdetään takas Suomeen. Toivottavasti meitsikin pääsee Suomeen, kun viime kerralla ei mennyt ihan putkeen. Toivottavasti täällä on vähän chillimpi ne tyypit. On mulla kyllä passi mukana nyt, joten ei tällä pitäisi olla mitään ongelmaa. Mutta toivotaan, että mä pääsen Suomeen ja oli kyllä sikakiva reissu. Toi rummu oli ihan uskomaton paikka. Se on tosi lähellä ja sinne pääsee tosi helposti. Eli suosittelen ihan teille kaikille, että vaikka te ette tykkäisi hyppiä tai mitään,
mutta se on niin hieno paikka, että kannattaa käydä tsekkaamassa. Vesi oli niin puhdasta oikeesti, siellä veden alla on kaikki niinku suihkuja ja rappusia ja kaikkea, että kannattaa mennä vaikka sukeltelemaan tai jotain, todellakin, jos se tykkää hyppiä. Mut siellä on lyhyempiäkin, että tällaiset amatöörimmät hyppijät voi hyppiä sitten niistä matalemmista, niin siellä on kaikille kaikkea. Se on kyllä ihan totta. Sitten siellä on mennyt vuoret, tuhkavuoret, jonka päälle pääsee ja muuta. Mut nyt mennään tosiaan sinne Hesburgeriin ja sitten lähdetään lautalla, laivalla, mikä se on, backiin Suomeen. Ja huomenna aamulla taas töihin. Yhden jutun mä haluan muuten sanoa, että mä oon tosi pahoillani, että mä en ollut kauhean aktiivinen näiden videoiden suhteen. Mut tietysti kun käy 8-4 joka päivä töissä, niin se on semmi vaikea koittaa tehdä sellaisia videoita, mitä mä niin kuin yleensä teen. Et se vaatii niin paljon aikaa. Mutta toivottavasti tästä nyt tulee jotain ihan hyvää videoa teille. Tulee. Ja onneksi 2 viikkoa enää töitä ja sit mulla on kesäloma. Ja silloin mä en ollut tosi aktiivinen. Eli ei hätää. Tässä se Hesburger onkin. Hesburger. Kiitos Heikki Salmelalle tästä. Iso shoutout. Heikki Salmela. Hesburgeri. Kiitos sulle. Tää on ihan maailmanlaajuista. Meillä on vielä 8 minuuttia aikaa päästä sinne. Ei mitään hätää. 8 minuuttia on ihan hyvä. Mä en itseasiassa tiedä, mit mun passi on. Ei vaan, vitsi. Passi on tässä. Iki on. Kyllä kuumottaa vähän. Ai me saatiin ne passit. Yes! Me päästiin laivaan. Tai siis mä pääsin. Ei me vielä olla laivassa. Totta. No mut päästiin läpi. Eteenpäin. Lähellä ollaan. Siellä se laivaa. Kiitos homeboy, kun pääsit meidät menemään. Kiitos. Kiitos. Piro palveli meitä hyvin. Piro palveli. Ja rummo varsinkin. Joo. Oli hyvät rummut soi ja... Okei. Tää on, nyt riittää. Hei, kiitos. Oli ihanaa. Hei. Yeah! Hei, kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit ja muista tilaa kanavaa, jos et ole vielä tilannut. Ja täällä on ihan sikana hytty, siis mitä tälleen koko ajan. Ja tykkään videosta ja kyllä tiedätte nää jutut. Ja iso kiitos Rosa ja Valle, että tulitte meidän kanssa reissuun. Shout out teille oikeesti. Te olitte ihan sikakivoja matkaseuralaisia. Toivottavasti mennään uudestaan reissuun yhdessä tälleen. Ja kiitos Nellalle kanssa. Mutta ei mitään, hei. Kohta kesälomaa, mä koitan tehdä lisää videoita. Eli pysykää kuulolla. Se on moro.